Ai hyvin sä aiemmin, kun on muovinen. Kyllä. Kyllä se joo. Meitä tuli pikku köyry. Ei se mitään. No niin, tänne on tultu. Niin, mä en tähän mikään karulla ikilolaan tämä. Joo. Vaaleanpunaiseen seineen sisään. Mitäs täällä harrastatte? Pääsääntöisesti miesten kättely, se on semmonen niinku mukava laji. Miesten kesken? Niin, Joo. yleinen se on mukava pettää ihmistä niitä. Kyllä. Ei mitään. Se on niinku semmonen pääsääntöinen mitä. Joo. Täällä moni reenaa muutakin, mutta mä en tee henkilökohtaisesti paljon muuta reenaa. Niin, kyllä. Nyt olisi vähän penkkipunnerusta sitten luvassa. Niin, kyllä.